Tänään Siura-info-kanavalla on esittelyssä Grilli, Pia ja Katja, ja kuinka ollakaan haastattelussa ovat Pia ja Katja. Morjes. Moi. Moi. Kumpi saa aloittaa ja kumpi haluaa aloittaa? Kertokaa vähän historiasta, miten Grilli tänne tuli ja kuinka kauan olette tässä toimineet ja mikä teidän liikeidea on? No, me ollaan entisessä työelämässä tutustuttu toisimme ja silloin tavallaan toistemme työtapaan tutustuttiin silloin ja sitä kautta sitten lähti ajatus siitä, että mitä jos tehtäisiin tätä yhdessä. Ja perustettiin 10 vuotta sitten meidän ensimmäinen grilli. Ja sitten me ajateltiin, että grilli Ylöjärvelle? Se oli Ylöjärvelle, joo. Me ajateltiin sitten, että voitaisiin vähän laajentaa ja vähän aikaa pyöriteltiin näitä sitten täällä Siurossa ja siellä yhtä aikaa, mutta se kävi aika rankaksi ja sitten päädyttiin, että jäädään tänne. Mistä kautta saitte itsellenne idean tästä, että tänne Siuroon? No alun pitäen haluttiin tänne. Tämä oli niinku se seutu, minne alun pitäen katseltiin Linnavuoreen ja Siuron alueelle. Mutta tänne ei silloin ollut mahdollista saada. Mutta sitten me kuultiin huhu, että täällä olisi vapautumassa tämä entinen kukkakaupan tila, niin sitten päästiin myös tännekin. Tämä on 10 vuotta yrittäjyyttä ja 7 vuotta Siurossa jo. Joo. Mikä teidän tuotesortimentti täällä on? Meillä on tosi laaja valikoima, että meillähän löytyy nämä omat tuotteet, grilli, makeiset, jäätelöt, elintarvikkeet ja sitten on tätä välitystuotetta, Veikkaus, Toto, Posti. Mikä se tuolla grillipuolella, mikä on ykköstuote, mitä menee kaikkien eniten? No kyllä se varmaan toi makkaraperunat on se ykkönen, varmaan vähän joka grillillä. Et listalla löytyy vaikka vallan mitä ja lopullinen päässä on aina makkaraperunat. Niin. Helppo. Se on takuu varmaan sitten. Onko sukupuolijakoa muuten grillillä? Onko se peruskuva siitä, että grillillä käy enemmän mies- kuin naisasiakkaat, niin pitääkö se paikkaansa, jos puhutaan ruokapuolesta? Kyllä se varmaan pitää. Toi pelipuoli taas sitten kanssa tukee sitä, että kyllä niin kuin pelaajista suurin osa on miehiä. Niin ja sitten tämä tulee myös Postin asiamiehenä täällä, että Postin kautta tulee kuka vaan, kertoo tavaraa tänne sitten tulee. No siellä ehkä tulee sitten naiset. Joo. Täällä on keskiviikkoisen kuumakoirapäivä, jolloin höyryssä tehnyt tai muunkin välissä lihanjalosta ja makkaraa, niin onko tällainen kuumakoira myöskin täällä Siurossa hittituote? Kyllä se toimii. Keskiviikkoisia just se, että meillä on se ihan höyrystä makkara ja höyrystä munkki, niin se tekee siitä sen oikeanlaisen. Niin kyllä ne silloin keskiviikkoisen käyvät sitä syömässä. Mites tuon Veikkauksen kohdalla, onko joku tietty peli, mikä Siurossa on ehkä voimakkaammin esille kuin jossain muualla? En tiedä, tiedättekö miten paljon ne jakautuu muissa kioskeissa, mutta mikä täällä Siurossa on ykkönen? En mä tiedä, nouseeko niissä. Ehkä tossa justiin niin pitkävedossa nyt varmaan, jääkiekko ja jalkapallo, kyllä ne aika tasaisesti menee, että ne on ne, mitä pelataan. Tämä on kuitenkin se toinen vaihtoehto. Ihmiset on paljon netissä, mutta tämä on sitten niin sanottu tällainen voi sanoa pelikioski sitten. Niin. Mites perinteinen lotto? Kyllä sitäkin pelataan. Tasaisesti kyllä se suurin varmaan siis on niin kuin lotto yksittäisenä. Entäs tulleen viikon aikana, onko joku tietty sesonki, jos puhutaan nyt vuoden ajoista, joku tietty sesonki, mikä on teillä vilkkaampi tai parempi kuin toinen ja vastaavasti taas sitten noin viikonpäivistä onko kauheita eroja? No kyllähän sesongista ihan selkeästi se joulunalunen on se vilkkain meillä just ton Postin takia. Ja kesällä sitten nämä kesäasukit Siurossa. Ja miten teidän aukioloajat? Te olette kaksin yrittäjiä, mutta tämä paikka on auki joka päivä, eikö näin? Joka päivä ollaan auki arkisin 10 ilta 9 ja sunnuntaisin 12 ilta 9. Jääkö teille aikaa harrastaa enää mitään omaa? Jää. Meillä on ihana työntekijä. Niin, teillä on työntekijä ja pystyy totta kai myöskin vuorottelemaan keskenään, mitä on sitten tässä suhteessa. Oikein paljon kiitoksia teille tästä haastattelusta ja nyt on taas sitten teidän kasvunne kaikkien Siurolaisen nähtävinä Siura-infossa, niin ei muuta kuin oikein hyvää kevään jatkoa teille. Ja kiitos samoin.